Moro taas kaikille, se on Ramo täällä. Elikkä niinkö nyt näette selvästi, mä oon saanut taas uuden koneen, tai ylipäätään mä oon saanut koneen, mikä tarkoittaa sitä, että päästään tekemään videoita. Mä oon ollut nyt tässä melkein 3 viikkoa, kelatkaa, melkein 3 viikkoa tekemättä videoita, siis niinkö koneella. Mä en oo vain yksinkertaisesti pystynyt, koska se viime kone vähän niinku lussahti, että pidetään hetken hiljaisuus meidän 5 vuoden vanha koneelle. Muistellaan kaikki sitten hyvänä meidän vanhaa konetta, joka palveli minua 5 vuotta. Ei sen enempää siitä vanhasta koneesta, mä annan tässä vihdoinkin siitä eroon. Ja nyt mä ostin siis tosiaan tommosen Asuksen joku tommonen pöytäkone. Mä voin jostain linkissä etsiä, mikä kone se nyt oli, mutta verkkokaupasta kävin hakemassa. 350 oli, että toi on hyvä mun budjetille. Mä en kuitenkaan pelaa koneella, mikä tarkoittaa sitä, että mä en tarvi mitään tonnin konetta, enkä mä halua lähteä rakentamaan itse. Toi palvelee mua aivan älyttömän hyvin just. Se tekee kaiken, mitä mä niin kuin tarvitsen. Sillä pystyy kuvaamaan, sillä pystyy editoida, sillä pystyy striippaa. Ja kamera vähän. Mä nyt vähän ylhää. Ottaa katsojille kai se tulee lisää kissa, nyt saadaan kissamukki tästä. Täällä on mau. Vau, taikatemppu. Siitä muuttui valkoinen. Mutta... Tää on siis tosi iso ja hyvä uutinen, koska nyt mä pääsen laajentamaan mun pelikokoelmaa tai ylipäätään mun videokokoelmaa. Niin rehellisesti sanottuna, niin kuin, että joo, GTA-videot siis tulee kyllä. Kodivideoita tulee kyllä. Overwatch-videot, ylipäätään kaikki mitä mulla on Pleikka 4:llä. Niitä tulee vielä. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että mä pystyn PC:lläkin kuvata. Se vaan niinkö, että onks PC:llä oikeesti mitään semmoista, mitä mä haluan kuvaa. Ja sitten toinen iso uutinen, minkä mä haluan juuri teille kertoa tässä vlogissa. Nimittäin tää tulee olemaan viimeinen vlogi mun kanavalla, siis tällä kanavalla. Ihan vain siksi, koska tää on mun pelikanava. Mutta älkää huoliko, tää ei siis tarkoita, että mä en enää vlogaa tai tee mitään Snapchat-kyvänne tai ylipäähän mitään, missä näkyy niinkö mun naamaa pelkästään. Vaan se tarkoittaa ihan sitä niinkö, että mä julkaisen tänään sen mun vlogikanavan ihan vain siksi, että mä haluan pitää tää mun pelikanavan pelikanavana. Sitten samaan aikaan mä haluan myös kokeilla vlogaamista, tai kokeilla, onhan mä tätä vähän väliä tehnyt, mut musta tuntuu paremmalta omasta mielestäni, että mä tekisin sille erilaisen kanavan, mihin tulee pelkästään vlogeja. Tai sitten ylipäätään niinkö, missä mä en pelaile, että mä pidän pelikanavana, tälleen niinkö simple as that, ja sit vlogikanavaan tulee kaikki ylipäätänsä. Voi tulla, jos mä teetään isompaa, niin behind the scenes, tai sit jos tulee jotain Q&A:ta, niin ne tulee sinne. Ja sitten reaktiovideoita. Ylipäätään niinku pelkästään niinku, sinne ei tule yhtään niinku peliaiheisia videoita. Tai jos tulee, niin sit mä vaan spekuloin peleistä jotain. Mutta se niinku, että mä pidän tän kanavan nyt sille, että tänne tulee pelkästään pelivideoita. Toivottavasti ymmärrätte, mut mä laitan tohon alas linkin siihen mun vlogikanavalle. Ja ei mulla oikein muuta tässä infottavaa oo, kun että nyt ollaan taas back in action ja videoita tulee taas samaa tahtia, toivottavasti paljon aktiivisemmin, riippuu siitä miten aika suosii Ramua. Mutta niin, toivottavasti tuutte nauttimaan näistä mun tulevista videoista ja me nähdään sitten ensi videon parissa ja se on nyt moro!